Hei, mä oon taas kaikille tarttujille kerran Brain pari. Viimeksi tietysti me päätiin tänne Deep Storageen. Ja taas tää teki ton. Mä en ymmärrä yhtään mistä se ottaa toi ja tekee ton. Oh. Niin, me päästiin Deep Storageen, me saatiin löydettyä se taas se... mä en tiedä mitä mulla on tuossa ulos kurkusta. Niin me löydettiin tota... vihdoinkin löydettiin se avain, millä me päästään vielä syvemmälle sille Deep Storageen. Mutta me löydettiin myös se avain sinne... Millä myös saatais hoittoa se, että se Samperin typerä Nightmare, jotka me viimeksi tapettiin, niin ei oo shit, mä unohin täysin ton. Mun pitäis varmaan ottaa antiradeja. Käytetään niitä, kun niitä nyt on. Pup. Missä mä näen sen radisysteemin? Nähtävästi en mistään, vaan se vaan on. Pul. No, mä käytin kaksi nyt. Okei, okay. Ja katsotaan, onks meille tullut mitään, meillä on saatu mitään uuttakaan myös, mutta näitä meillä on uusia. Mutta mä en saa laittaa niitä, koska mä en oo laittanut niitä neuromodeja toin kiinni. Mutta, musta on kiva, että me tota, nyt ollaan päästy sinne. Ja suut pop. Wow! Operaattori. Okei, okay, no se on vähänkin kakkonen. Mä vaikka en mä nyt sinä nyt tarvi sitä. Okei, kaikkien karkit. Kerrätään kaikki, mikä ei omaa. Okei, okay, mikä se on? Hello! Okei, okay, mä otan mieluummin sut. Mä otan susta noin. Ja mä saan niistä hyvin sitten tehtyä materiaaleja. I like it. Crew. Täällä on tosi hirveesti taas noita. Mikäs tää on? Download Arena. Eiks mä just ladannu sen tuolla yläkerrassa? Taisin. Okei, okay, whatever. Okei, okay, sitten sut avataan. Grand Access. Yeah! Eikä sit tuu mitään hirvitystä. Ei. Okei, okay, cool. Paitsi tuliko? Wow, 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 hello! Moi, tota, kiva säkin. Oh, tuut sä tänne, hä? Oh, Jesus. Okei. Okay. Mä tein, milloin mä sut hoit tälle. En kuluta sun panoksia. Säkin säältävä otus. Okei, okay. Uua! Mitä aina ärsyttää, kun pitää vaan kiertää toi sakli rädity juttu tosta. Mutta mä haluan mennä... Okei. Okay. Joku pomppas tossa. Tai piti kovaa ääntä. Ja se en ollut minä. Mutta niin, mä haluan mennä tän tekemään tästä... Paistamään noin. Okei, okay, se toi lumi, niin mä sain sen. What? Mitä teitä mimikki oikeesti suoltaa? Joku, antakee olla. Sekin tuli ottanut jo damakeosta, mutta mä en tiedä yhtä mistä. Eikä mä haluan heittää tähän nää kaikki. Sut, sut ja roskat pois. Ja sitten täällä on fine. Saiko mä tarpeeksi tehtyä yhtä, että mä saisin tehtyä noita... näitä. Wait. Mulle vieläkään siihen ei oo sitä koodia. Cool. Okei, okay, katsotaan. Yes, mä saisin tehtyä. Glue-kanisteri tekis mieli kanssa tehdä, koska mulla kuluu sitä nyt aika paljon, mutta mä ehkä tarviin näitä enemmän kuin mitään muuta. Joten mä uhraan mieluummin noi nyt tähän panoksiin kuin mihinkään noihin muista systeemeistä, koska musta tuntuu noista muista systeemeistä mulla ei niin paljon ongelmaa. Alright, here we go. Mennään tänne. Oh, Jesus. Tossa on reviiveri. Eikö toi syystä olisi nesti? Fuck. Nope. Nope. Onneksi nää räjähtää jostain kumman syystä saa, mut näe tällä näitä. Mä en tiedä yhtä miksi, mutta mieluummin tuhlan glue cannon niinku muita panoksia. Okei, lataa se. Nice. Mä voisin myös yrittää totta kai pysyä noista kaukana, mutta näitä on sakli kaikkialla. Oh, hello. Mikä sä oot? Drive installation. Please ensure that all drives meet transfer compatibility and encryption protocols prior to making them available in the network. Okei, okay, pop, mount the drive. Ah, mulle tähän drivea. Cool. Elikkä mun pitää lähteä etsimään se. Se on tuolla. Oh god, kattokaa miten paljon näitä on! Oh no! Exactly. Tän ohjelminen on hirveetä. Okay. Oh no, miten mä selviän tästä? Ja mä selviän tästä ilman, että mä kuolen. Okei, okay. Wow. Ai se on viiveri. Gotcha, bitch! Okei, okay. Mä yritän... Ja sitten teen näin. Jostain kumman syystä tuo toimii, mä en yhtään tiedä miksi. Voisin totta kai... Yes! Vihdoinkin reitti kaikki kerralla. Okei. Sä kusi päällä, tuu sieltä. Okei. Okay. Haluatte tän? Tämä.
sitten sen sun päälle! Eikö se mukaan osunu? What the fuck? Ai niin mulla on tää feari. Fuck, noin viiverit on sieltä kärsivä, ne heittää tommosen feariin. Okei, okay. Mulla on myös tää, joten mulla, mä muistan, että mulla ei oo mitään hätää. Okei, okay. Ota tää. Etetään sun. Ton! Woo! Ota siitä damakeen, bitch! Jää vittu, hirveä pelottaa, hirveästi, mua pelottaa järjettömästi. Tää ensinnäkin, jää! Jää! Alright, alright, alright. I can do this. Te siitä, älkää häiritkö mua. Minne sä juokset karkuun? Voi itse, kun toista pelottaa. Voi kamala, äätä siitä! No, fuck, fuck. Wait, minne vittu ne lenti ne systeemit? Mä olisin halunnut kylläkin siitä ne... se vittu tonne asti, kun ne lenti. Mitä ihmettä? Okei. Okay. Minne vittu asti ne lentissä sen jäännökset? God damn it. Okei, okay. Minne suuta tuolla? Mä haluan vittu äkkiä poikki tätä. Mä en luota tähän paikkaan sitten ollenkaan. Okei, okay. Come on. Come to papa. Oh fuck. Oh fuck. Oh fuck. Oh fuck. Shit. God damn it. Miks ne niinku yhtäkkiä tuolla tavalla nyt hyökkäs mun päälle? Mä otin vittu vaan tän. Tää peli on hauska. I'm having a good time. Okei. Mennään nopeammin. Mennään peruta. Ei, mennään eteenpäin. Oh shit. Oh shit. No! Okei, fuck. Mä ihan sekasin. Wow! Okei. Okay. Ollaan vähän kerraossa. Korjataan meidän asu, koska mä otettiin ihan järjettömästi lamakeen tuossa. Ihan kauheeta. Tosta noin ja noin. Thank you. Ja sitten me voitais tota myös tehdä näin. Boop. Yes. Alright, sitten boop, mount drive, proceed. Okei, okay, niin mitä mä nyt restorasin tossa? Jonkun backupin. Good work. I was worried the drive might have been damaged. You can use Chief Show's workstation to download the fabrication plan. Then we can reconstruct your arming key. Okei, okay. No me mieluummin sinne. Mä menisin mennä todella niinku eteenpäin katsomaan mitä siellä on, mutta nope, not today. Jesus. Mä säkin, että joku... What the fuck? Okei, okay, okei. Okay. Voiks tota... Microgravity detected. What the fuck is happening? Microgravity detected. Okei, okay, dude! Voit sä tota niinku... Kiitos! Herra jeesa, mikä vittu toi nyt oli? Toi yhtäkkiä ei päättänyt vaan haluta niinku antaa mulle mitään chancea niinku... Tota, mennä sinne, minne mä haluan. Oh. Okei, okay, pysykää työ siellä. Voi kiinnostaa teidän jutut. Okei, okay, nopee chicos näistä, että kaikki on otettu. Joo, let's go. Oh, fuck. Ilman, kun sä ois halunnut päästä mua tänne, mun ei pidä tulla tänne. Okei, okay. joo, bla bla bla, se on hirveen pelottava. Me pois! Heippa! Whee! Eikö mun pitää mennä tätä kautta poikkeen? Jos mä en pääse, koska se lockdown itse on saatu tulemaan tähän. No, toivotaan, että täällä nyt ei oo mitään hirvityksiä vastassa. Let's wait. Nope, emme pääse tänne. Okei, okay, entäs täällä alapuolelta? En oo tälle fani. Tälle lentelylle. Teillä on semmonen asia, mitä mä oikeesti nautin tehdä. Okei, okay, no tossa saattais olla jopa jotain kivaa. Anna mulle jotain kivaa. I like it. Okei, okay, mä pitkin ala jo nyt olemaan sekaisin, minun pitää mennä. Okei, okay, täällä ei näyttävästi näytä olevan mitään chancea mun päästä poikkeen. No millä mä saan sen lockdownin poistettua? Se olisi kiva tietää. Okei, okay, onks mä ihan ylös alasin? Ei, mä oon ihan oikein päin. Oh, vai pääsinkö mä tästä? Oh, tässäkin on tämmönen gravitation well. Ei mä tätä tiennyt. Wait, vai onko? Wait. Vaikka mä vaan idiotti. Toi ei, joo. Mä oon idiotti. Mutta hetkinen, okei. Okay. I'm confused. Mä oon vähän hämilläni. Että mitä, wow, hello. Hello, Mimik. Se on statiseksako. Eli sä et toisena voi hyökätä mun kimppuko. Hello.
Okei, toi oli ehkä niinku vähän töyket, että oli täysin avuton. Ärkkinfuck! Se on niinku mimiikki. Ihan kun ketään kiinnostaa, että onko se avuton vai ei. Okei, hoida se. Hyvä, kiitos. Nyt se hoiti silleen niinku se pitikin. Thank you. Eiku mun piti mennä vaan tonne yläkertaan. Ihmisen pitää olla tyhmä aina välillä. Hello. Täällä oli viimeksi niitä mimikkejä tai mitä liian onkaan. Lyyki. Mimikki. Ai täällä on fantomi. Katten, miksi teitä tänne ilmestyy vaan? Samperi, Raider mimikki, mene pois. Mä en jaksa sun juttuja. Mä en osta mitään. Mä oon ihan tyytyväinen tähän, mitä mulla nyt on. Joten mä en osta mitään. Kiitos kumminkin kysymästä. Okei. Ne ei enää niinku oo silleen niinku... Okei, ne saa vielä mut niinku jumpscarettua. Mutta tää on enemmänkin nyt silleen, että mä oon niinku vaan silleen... silleen taas. Mä syön sut. Koska why the fuck not? Okei, sortattiin toi. Puppadeija. Saanko mä lisää nyt tota materiaalia, jos mä oon tehty panoksia? Onks mulla nyt sitä mitenkään? Yks. No sillä mä en saa paljon aikaiseksi. Mä saan yhden tämmösen tehtyä, joka periaatteessa olla ihan ok. Joo. Kyllä mä haluan medikittiä, vaikka mulla onkin tosi iso health poolia tälleen. Mut se ei silti tarkoita sitä, että mä selviän kaikissa, mikä mun tielle tulee. Okei, okay. Se tarvitsis on tässä. Oh, hello! Pop! UM Armin key. Vaikka meillä on tulevaisuudessa, niin latausajat on pitkiä. Me emme ole päässeet siitä vielä pidemmälle. Yeah! What the fuck? Keys to the kingdom! Yeah! Ehkä cool? Morgan? This is Chief Sho. I'm not dead. Not yet. I know you spoofed my voice to get in there. And now you're stuck. Some family. I'm gonna help you, but you have to do something for me. Someone posing as the cook killed Abby. Abigail Foy ran sanitation. You wouldn't know her, but she was... He's still here. He can't have gotten out. You want to do one good thing. Just one. Find him. Kill him. Oh! Look at my workstation again. I'm exposing a utility that'll open a data vault module. It's a redundant backup system that's meant to be jettisoned from the station. That's your way out. Once you're in, look for a manual release. Morgan, if you get back inside, please fix this station. Not for science, not for the future. Do it for the crew. Please. No, Daniel Show, mä arvostan sun tota... Wait. Tota... Okei. Okay. Oh, mun pitää... God damn it, mä juoksin koko ajan tänne vittu sinne, minne mä luulen, että mun pitää mennä, mut sit mun ei piekään mennä sinne. Tää peli tykkää juostuttaa kyllä niinku eesakasin paljon. Se on ehkä ainoa huono puoli tässä niinku... Tai jotkut ei pidä sitä huonona puolella. Tässä musta on niinku... Nyt kun mitä mä oon tässä niinku pyörinyt tälle, niin musta tässä on niinku aivan liikaa eesakas juoksemista. Wait, tätä voi olla Volt already ejected. Oh, okei! Okay. Bye! Mä tein sen! Kait! Onks se siinä? Escape deep storage. Escape? Lasting! O2 almost gone. Imposter Seagull escape volunteer Luke Golubkin. Track him. Security company volunteer quarters. Norman division. Don't let him get away. Okei. Okay. Okei. Okay. Onks mulla niinku joku kiire nyt juosta karkuun? Mutta kun mä en pääse tänne, mä tarvin leverekään kolmosen, jos mä pääsen tonne. Tuonne niinku nähtävästi mun pitäis mennä. Oh, paitsi yksän chance mulla on. Tää! Yeah! Woo! Tällä tavalla mä pääsen tonne. Yeah! Oh shit. Okei, au, Weaver, au, Weaver, stop! Stop! Okei, voitteko stop?
Stop! What the fuck? Ow! Okei, okay, Jesus Christ, ota siitä. Yeah, fuck you. Jesus Christ! Hirveä vittu, niinku, millä voimalla se puski mut tonne? Herra jestas, okei, okay, fine. Saat pelata törkeitä peliä. Pelata törkeitä peliä. Oh, fuck. Tiedän. Yeah! Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Oletteko te siinä? Okei, okei, okei. Ota siinä. Okei. Ehkä pienesti panikoin. Ehkä pienesti, mutta ei se mitään. Me ollaan nelossa, se on se tärkeä puoli. Säkin et systoidea, minkä poikkeen? Säkin siitä. Stop! Okei, okay, siellä on näkee systoidi, pop! Okei, okay, mä en osunut, ihan whatever. He's on everybody! Thank you! Huu boy, tää peli kyllä osaa olla välillä tosi niinku... Huu, sellainen. Pop! Se ei tehnyt sitä! Se ei tehnyt sitä, mitä mä halusin, reiättää noin systoidin. Okei, okay, hello Andrew Gary. So you're dead. Ota tosta noin, nice. Mitä muuta? Miks tää nyt ei anna mulle mitään radioaktiivista juttua? Teiks mä sille jotain, että se on vihreänä? Siis en mä nyt tajus, että se on vihreänä, että se kertoo, että se on nähtävästi niinku pidetty hallinnassa. Mutta teiks mä sille jotain, että mä sain tehtyä ton? En mä tiedä. Come on, ees medikittiä tossa. Shaisha. Okei, okay, whatever. Mennään tänne. Pop! Oh. Oh. Okei, okay, tässä on monta ovea. Data vaults. Cool. Ehkä. Pop. Vää, okei! Okay. Mä voin liikkua. What is happening? Jai. Mikä vitsi nyt toi nyt oli? Tää... Mulla ei tohon mitään sanottu. What the fuck? Mikä toi nyt oli? Morgan Yu is born, child of German tech entrepreneur, bla bla bla. Microgravity detected. Very. No. Nothing that interferes with memory formation. Okay. Okay, cool. Whee! Oh, ei mun tonne suuta pidä mennä. Minne suuta mun pukaan pitää mennä? Tänne? Pop. Are sealed, but there's an opening at the cargo bay you could use. I think you can get back inside the station here. Okay. The cargo bay, here I come! Älä oo ketään täällä tota vastassa mua, kuten viiverit tai jotain. Tää on yks mulla aseita, mä en pääkä käyttää! Lataa. Okay. Ei näy ketään. Viiveri. Systoidi? Mikä lie? Mä oon ihan tyytyväinen, että ketä ei näy. Mut samalla se ahistaa. Oh, hello. Oh. Sä saat hiilata mut. Heal me! Hit me! Thank you. Alright, tuolla näkee. Oh, fuck, siellä on systoidi. Sanohan vielä, että siellä... Hän räjähti itse. Okei, okay, fine. Aine hyökkäs ton kimppuun. This is Dr. Dayo Igwe. I'm broadcasting to all contacts in proximity. Please, whoever is out there, listen to me. Oxygen is low and I have no spacesuit. An accident in cargo bay forced me to seal myself inside this container. But I have no way to dock with the station from in here.
bla bla bla. Joo. Okei, okay, wait, what? Rescue Dr. Ikwe? Minne? Tuonne, okei, oh Jesus, mulla on kiire. Systoidin peke poikkeen. Whee! Okei, dude. Mä autan sua. Mä pystyn häkkiä tän. Come on! Hopi! Koko päivä aika. Oh no. Se! Yeah! Okei, se oli vaan yhden häkkiin. Nice! Dude! Tule ulos sieltä! Wait! What are you doing? Stop, damn you! Stop! Wait, mitä mä tein? Wait, what? Oh, mä avasin. Se avasi sen ja sit se kuoli ton. Oh no, mä tapoin ton tyypin. Oxygen is short. I estimate I only have minutes left. I thought I detected someone passing by, but it may have been my hopes running away with me. First, to those of Earth, my theories were correct. Psionics are possible, and the Talos databanks will prove this out. Second, we are not alone in the universe. I've evacuated Talos in light of what appears to be an alien manifestation. They are demonstrating psychic abilities on a scale not even I had imagined. If only... Maya, I wish you could have witnessed this. I met Leitner, you know. His skills. I could have played for you, but taken away, just as you were. And now the others on the station. So many. Such a waste. I assume this sarcophagus will drift at the Lagrange point indefinitely. But I cannot be sure without an exact measurement of Talos's mass. What will Earth be like when the ashes of my re-entry drift down to the surface? Okei. Okay. Joo, mä siis tapoin ton tyypin. Oh no, ei mun ollut tarkoitus. Mun piti tehdä se niinku avata se tälleen, mutta... mä oon täys idiootti. Totta kai mun ois... Njau! Inside. There's not an airlock anymore. That explosion took care of that. Maybe you can do something with the shipping containers. Oh, mä sain joku chipseti. Okei. Okay. Minkä mä sain? Suitin. Joo, okei. Okay. Thermal shielding. Great resistance to fire damage. Thank you. Tota mielelläni. Systori. Älä rea, please. Wait, minä mun pitää mennä? Mitä mun nyt taas pitää? Tää on sekavaa. Sä laitat mulle miljoneri asiaa niinku se on silleen, joo tänne, eiku tonne. Ai tonne, okei. Okay. Ei se niin kaukana kuin mä luulin. Okei. Okay. Come on. Älä systori reihä. Please. Älä kiitos. Okei, okay. Hello. Oh, mikä sä oot? Transcribe. Kuulla, pop! Hey, Jessica, got a minute? It's my day off. Yeah, but... Can you run me through the container docking procedure again? I missed the training session. Ugh, Grant. Please, if I ask Gus again, he'll lose his mind. Are you at the crate docking control station? Yes. First, enter the handling number on the container you want to dock. Where do I get the number? Look at the container, Grant. It's stenciled on the outside. Once you enter the number, you should see some options pop up. Select dock. That's it. The container just docks itself, right? Yes, Grant. It docks itself. They're all self-piloting. And I guess opens the container? Yes. But both ends can never be open at the same time. That way the interior loading zone stays pressurized even when the cargo bay doors are open. Okay, I think I got it. Thanks, Jess. Jess? Hey, you there? Okay, bye. Okay, no tota, mitä mä teen? What the fuck? Okei, okay, mä muupaan koko objektiivista. Mitä ihmisiä mä nyt teen? Duck a cargo container. Okei, okay, mut mikä näistä? En mä tiedä mitä sä haluat. Haluat sä tän? Koska nähtävästi sä haluat tän. Ehkä. I don't know. Maybe.
sä laitat ne kiinni kai? I don't know. En mä tiedä mitä mä teen. Mä oon ihan sekasin. Mistä tässä on mukaan olisi sitten joku numero? Koska se on niinku kirjoitettu siihen. Nähtävästi. Tuossa. 2525. Okei, okay, got it. 2525. Got it. Mä ehkä hoidan sen. Witness me tai jotain. 2525. Okei. Ja katsotaan toimiko se. 2525. Au. Okei, remodeling maneuver. Dock shipping container. Oh god damn it, QE, Jee, mä tein, se oli just se oikee, okei, okay, cool. Mä olin minä, mä luulin, että toi ei ollut edes se oikee, okei, okay, opetan, shit. Au, se sattui vähän sen, löin pääni. Mutta ei se mitään, mä saan happea niin pitkään, kun mä saan happea, niin it's cool. Okei, okay, tosta. Wait. Mä pääsin tästä kautta vaan menemään suoraan. Nice! Okei, okay, se avaruusseikkailu on done. Enää uudestaan, kiitos. Toi on niin aistavaa, koska niinku, noi systeemitkin niinku, vaan pääsi yllättämään, mutta vaan yhtäkkiä tuli joka puolelta vaan silleen. Sisätilassa se, että mulla on jonkinlaista hallintaa, koska ne on niinku periaatteessa mun reviirillä siinä vaiheessa. Okei. Okay. Tää peli on kyllä niin hauska. Tästä tulee niin mukavia semmosia hetkiä, tämmösiä niinku unohtumattomia hetkiä ainakin minun mielestä. Okei, okay, missä mä oon? Wow! Wow! Austin Cool! Who the fuck are you? Dr. Yu! Morgan! Up here, Officer Cool! Yeah? We can't open the main door or our friends are gonna pour through. Get up to the catwalk, we'll get you inside. Get up to the catwalk. Helpompi sattua, että täällä on miljoonaa niinku fantomeita. Mulla on vähän niinku se ongelma tässä. Niinku täällä on fantomeita. Okei, mä menen tänne alas, koska täällä on jotain. Thank you. Alright, this ugly fantomi. Siellä on vielä Voltaic fantomikin. Fuck. Siellä on turretti, mä en voi sua niinku tehdä. Wow, hello! Nope, sä et tee yhtä mitä. Blam! Blam! Okei, fuck. Missä menit? Mennään yhtään. Mitä? Sä oot siinä! Tässä tipuit maahan. Lulz! Pup. Alright. Mikä oli toi? Mun pitää käydä katsoa toi... Täältä. Researchi, mun pitää käydä katsoa tää Voltaic. Missä on Voltaic? Tossa. Eikö se oo Etheri? Tossa. Mikä on se weakness? EMP ja Null Wave. Got it. Eikä mä voisin ottaa... Sut! Ja heittää sulla sitä pään! Eri se, missä menit. Okei, okay, se on tuolla yksi fantomi tuolla vasemmalla. Operaattori. Se on totta kai nyt jo. Okei, okay, mä pääsin tätä kautta kiipeämään. Up. Hello. Oh shit. Come on. Alright. Sitten, missä se Voltaic Phantomi oli? Se on tuolla. Se on hirveen kaukana. Ihan hyvä, että se on kaukana. Mä en halua olla sen lähellä ollenkaan. Jesus. Paattelun. Attention. Due to a catastrophic breach in Cargo Bay 1, all personnel are to avoid the area until repairs have been completed and safety checks confirmed. Affected personnel will be contacted for temporary reassignment. This is a pre-recorded message. Boom, bitch! Woo! Wow, okei. Okay. Hyvä, koska nyt kun noi on hoidettu, mä en ole tuntunut, mä haluan upgradeata mun shotgunia. Mun shotgun on mun paras ystävä. Mikä muu ei mun ystävä. Joo, reload speedia vähän nopeammasta. Thank you, ja sit samalla toikin. Yeah! Alright, sit seuraavaks voitais... Suhun vois kanssa firepower, kiitos. Magasinin kapasitikin, joo. Gotcha. Yeah! Asiat menee hyvin! Asiat menee tosi hyvin, koska nyt, bup! Tää mahtuu! 20! Yeah! Alright, hello! Moi! Voit sä... Oh, shit. Remind me never to cross you.
You killed them all. Let me open the door, man. Thank you. Hey, dude. I'm getting sick of waiting for them to come to us. Tästä tulee niinku hyvin näkee, että ne on tehnyt just tyypit, jotka on tehnyt Dishonoredin. Tää näitten hahmojen tää artstyle on tässä hirveen lähellä samaa. Okei, tässä on näitä, mut näissä on virta. Pitäis löytää se virta lähe. Se on jossain täällä Samprin piilossa, jossain täällä niinku ihan typerässä paikassa. Jää, mulla ei nyt aikaa sitä lähteä tekemään. Okei, dude, mitä me tehdään? Oh, hello! Niin paljon ihmisiä! Vihdoin mä näen muitakin kuin niitä saklit töifoneita. Hello, dude. Captain Elazar will want to speak to you. Nuki. We only recently learned you were still on the station. Nuki. Sorry, kun mä tulin sanomaan sulle moi. Silleen. Hello, Phantom. Fried hard drive. Mä eikä luuttailen täällä. Mä toivon, että se on OK teidän kanssa. Koska luutti on tärkeetä. Oh, hello. Oh, fuck. No. Mä pääsin kyllä, it's fine. Ei, toivottavasti ei tähän, että mä häkkään vaan teidän niinku tovereiden näihin niinku, ne vaan kahtoo silleen, yeah, go for it! Do it, sä pystyt siellä, fuck. Come on. Siinä mielessä meni jo aika tiukille. Utilities. Haluanko mä avata näitä? Okei. Open. Tottakai. Hemmetin sä mä halusin nää avata. Hell yeah! Mä säkin, että tulee jotain niinku fantomit siellä yhdessä huoneessa. Ne ois niinku päässyt vapauteen. Ois siihen turretti. No thank you. Suut. Yeah! Noice! Paitsi... Fuck. Come on! Mitä vittu? Mä en haluais käyttää näitä. Pakko kai, että se on, kun emme muullakaan tavalla päästä, niin miten niin säällittävä määrä noitakin. Parempi olla jotain siistiä täällä. No, Neuromori. Mä annan anteeksi, koska Neuromori on kaiken arvoinen. Siinä on ollut Q-beamikin. No, siitäkin mä saan vaan, tostakin mä vaan saan, pelkästään noita materiaaleja, mutta it's fine. Okei, oot sä kapteeni? Nope. Chief Elazar, we'll want to talk to you. Tai Chief, whatever. Dr. Yu. Hotman. Wait, missä me ollaan? Hello, tonne me ei todellakaan halua mennä. Okei, mennään juttelemaan sille chiefille. Moi, chief. Oot sä chief? God, watching those things move. Nope. Makes me sick. Mitä luuttia? What is it doing? Oh my god, did it? I think I'm gonna be sick. Tämä ei se niin kauheeta. Tätä ihan vittu. The officers collected those supplies. They're not for you. Kuka täällä puolustaa tätä paikkaa, hä? Hä? Ekaterina? I don't know what I thought. It's good to see you. Is Transtar mounting a rescue operation? I was in fuel storage when the fire broke out and everyone began running. But they weren't running from the fire, it was these shapes. I had contained the fire and I was trying to reach the power supply when Al, Officer Rose, came and got me out. I'm glad he did. I didn't know what was going on or anything about those things. Everyone okay. I worked with, they're dead, aren't they? I wonder if one of the creatures caused the explosion in fuel storage. Are they intelligent? Did they plan this? I heard all the escape pods malfunction. All of them. How is that possible? Miten sä katot mua, Alfred Rose? Emme tehnyt yhtään mitään. Mitä sä... Okay. Good morning. The delivery shuttle arrived earlier with chloride 3 fluoride aboard. It has been offloaded and awaits you in cargo bay. Blah, blah, blah. Dr. Rickway assigned you area temporarily. Blah, blah, blah. Okay, mitä tärkeintä. Mä menen juttelemaan sille tyypille. Ja katsotaan sitten mihin me päädytään sen kanssa. Toivottavasti sä oot ok tyyppiä sille, koska mä en sinällään haluaisi tapella sun kanssa, koska sä häviäisit. Se tyyppi häviäisi niin pahasti, jos mä niinku pääsisin hoitelemaan sun. Oot. Mä söin sitten noita ihan turhaa noita systeemeitä koska täällä sulla on operaattori. Ups.
Alright, no niin. Come on. Hopi. Meillä on koko päivä aikaa. Thank you. Nice. Paljon kaikkea. Yeah. Paljon kaikkea. Niin paljon hyvää kakkaa. Asteris fragment. Nice. Plastic tube. Nice. Yes. Niin paljon materiaa, mutta mulla ei ole mitään mihinkä sitä käyttää. Niinku, tai sitä, mulla ei niinku sitä, koska se yksi oli hajonnut tuolla pääpaikassa. Juttelisti sitä onnetarja map, thank you. Mä veikkaan, mun pitää silti mennä sinne yhteen huoneeseen tänne. Vaikka mä en haluaisi, koska mä veikkaan, että se on niinku se vähän niinku se juttu, minne mun pitää mennä. Okei, moi. Moi herraossa. Ei, moi. Yes, I knew about that. I checked the shuttle logs when the rumors about you being demoted started circulating. All I found was you checked into the sim lab but never signed out. Not sure you could, but it seems you've escaped. Just like these creatures of yours, the ones your brother said couldn't get free. Wish I had better news. We're holding out here, but just barely. These standard issue PPNs might as well be kep guns for all the good they do to those things. Only way back into Talos is through Cargo Bay B, and that's locked tight for our safety and yours. You want the code? Help us fortify things here. That means eradicator turrets and lots of them. To do that though, we'd need fabrication plans and a working fabricator, and both of those are out of reach at the moment. The fabrication plan is in the safe in the security office, but the hull breach puts it out of my reach. Still, if you have a suit and are up for another walk, we could really use the additional firepower. Look, I don't know what you're planning, Morgan, but just remember, the only thing that matters is how you treat the people that are still alive. Eli nyt vaan wablam lyödä sitä päähän. Mutta joo. Those things will eventually find a way in here if we don't take the fight to them. Joo, voit sä niinku olla hiljaa. Thank you, koska niinku mä joo. Sä laitat paljon asioita mun niinku kontolle ja mun pitäis niinku hoitaa. Kattokaa tätä, miten paljon asioita tähän tuli. Okei, mä tajan olla jo. Transstar PPN 8 pistols are mostly for show. Joo, bla bla bla. Ja niinku huono puoli siinä, jos mä niinku sanotaanko käynnistän nää turretit tälleen, se ei tarkoittaa sitä, että ne ampuu mua. Koska nääkin turretit, jotka täällä on tämmönen niinku nää pikkuturretit, nekin ampuu mua. Miten mä pääsen tänne? Mulla pitäisi olla leverage. Mistä mä saan virtaa? Oh god, tuolla on paljon kaikkea ilkeitä. Okei, karkopee, okei, mun pitää nähtävästi mennä jo sinne spacewalkille. Mutta me jätetään se ensi kertaa, koska tää on niinku vähän niinku done. Tää episodi, ja voiks mä en mä tottakai, no voi noitakaan käyttää. Mutta ensi kerralla mennään, toivottavasti saada hoidettua tää paikka. Mä toivon, että me päästään kumminkin vielä takaisin siihen niinku, taas tottakai me pääsemme, me voidaan mennä ulkokautta. Että mä pääsen jälleen kerran niinku tekemään näitä sivutehtäviä näitä. Varsinkin, että me saadaan se Sagli Nightmare pois mun kimpusta, koska se on se niinku yksi mun pääobjekti. Mä en halua todellakaan, että se ilmestyy minnekään varsinkaan tänne. Mutta anyway, kiitoksia jälleen kerran, kun olette mukana ja toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte, painakaa tykkää alapuolta, arvostaa todella sen teette. Ja muistakaa pysyä oikein kauneen, hän taas ensi kerralla, ja se on moi moi! Yeah.